Tervetuloa Niiranen ja Marja Korpi ohjelmaan. Minä olen Santeri Marja Korpi, Uusitielehden päätoimittaja, ja vieressäni on Niirasen Miikka, kansanlaitosopiston apologiallinen vastuuopettaja. Tänään puhutaan siitä, miten kristittynä elää negatiivisessa ympäristössä tai maailmassa, joka suhtautuu kristiuskoon negatiivisesti. Ponnistuslautana meillä on tällainen kirja, joka on tänä keväänä muistaakseni tullut Aaron Ren, Meillä on kummallakin kappale. Ollaan luettu tämä äh, otsikkoon Life in the Negative World. Ja, tota, tässä puhutaan, että miten vastata näihin haasteisiin, mitä antikristillisestä kulttuurista tänä päivänä kristiuskolle tulee. Ja molemmat on tätä Renniä seurattu. Ja, ja, tota, lähdetään liikkeelle siitä. Meillä oli yksi jakso, jossa me käsiteltiin aika pitkältikin tämän Rennin luomaa mallia sellaisesta kolmesta evankelikalismin maailmasta. Ja kertaatko Miikka ihan lyhyesti, mistä niissä oli kyse? Joo, hän hahmottelee tämmöisen kuin positiivisen, neutraalin ja negatiivisen maailman. Ja tota, karkeasti sanoen, ne menee sillä tavalla, että hän on jakanut ne kolmeen aikajaksoon vastaavasti myös. Positiivinen maailma alkoi siitä 60-luvulta, kun tapahtui nämä kulttuurivallankumoukset, seksuaalivallankumous, ja, ja tota, vähitellen alkoi niin kristinuskosta irtautuminen julkisessa kulttuurissa, mutta se ei ollut vielä kovin paljon edennyt. Ja se, sitä kesti noin karkeasti 90-luvun puoliväliin asti. Ja sanoi, että voi olla erilaisia tämmösiä niin kuin mitä voisi kiinnittää. Ja hän kiinnitti sen vuoteen 1994, kun Rudy Giuliani valittiin New Yorkin pormestariksi republikaani siis. Ja, tota, siitä kesti sitten vuoteen 2014 neutraali maailma, ja, ja, jos se points oli se, että, oli se, että siellä enemmistö oli nimenomaan kristittyä tavalla tai toisella. Pystyi syntymään semmoisia poliittisia liikkeitä kuin moral majority, joka vetosi tähän taustaajatukseen. No neutraalisessa maailmassa puolestaan kristillisyys on vähän semmoinen harrastus, vaaraton harrastus jopa, olkoon kuinka evankelikaalista tai jopa fundamentalistista. Se voi olla se, mitä sä teet, ja sähly on se, mitä joku toinen tekee. Ja sitä kesti parikymmentä vuotta noin 2014-2015 vuoteen asti, silloin kun hyväksyttiin ympäri maailman, hyvin monessa maassa ja USAssa ennen kaikkea tämä samaa sukupuolta olevia avioliitto. Ja siitä eteenpäin viimeistään on oltu negatiivisessa maailmassa, jos se kristinuskosta on haittaa ja jotain hintaa pientä tai suurta siitä joutuu maksamaan, jos ja nimenomaan jos eettiset kannat on klassisen perinteisen kristinuskon mukaisia. Ja siinä niin kun soditaan tämmöistä uutta julkista ää, eettistä koodia vastaan. Silloin se hinta tulee maksettavaksi. Eli tämmöinen on se kolmiako. Ja nyt tämä uusi kirja siis käsittelee sitä, että miten me eletään tässä ajassa tämän negatiivisen maailman keskellä. Minkälainen vaikutelma sulle jäi tuosta kirjasta, kun luit ihan sen pää, pääpuoli? No sanotaan näin, että hyvin käytännön läheinen tuli mieleen. Et siis Ren sanoi useasti, että hän ei ole teologi, ja, ja vaikka hän on kyllä niin kuin teologisesti voisi sanoa, harrastunut, mutta hän ei varsinaisesti ole teologi, hän on niin kuin käytännön elämän ilmiöitä. Te varmaan tässä jaksossa käydään läpi niin monia, mutta niihin niin kuin panostaa ja antaa neuvoja, että missä on ollut puutteita ehkä, varsinkin neutraalissa maailmassa tai myös positiivisessa maailmassa. Että mikä, mitä suunnanmuutosta pitäisi niin kuin nyt tietenkin raamattuun pohjautuen harkita? No lähdetään sitten käytännön elämään ja miettimään niitä suunnanmuutoksia. Mitä on sellaisia asioita, mitä ensinnäkin pitää huomioida, kun eletään tässä negatiivisessa maailmassa? No ehkä semmoinen tota, mielikuvien ja asenteiden tasolla se keskeinen on, että ylipäänsä pitää tajuta elämänsä negatiivisessa maailmassa, että tämä, niin kuin, se hinta tulee maksettavaksi. Hän kritisoisi positiivista ja neutraalimaailman erilaisia lähestymistapoja. Jotka tota, on, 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 on niin kokonaiskulttuurin nähden. Eli hän sanoi, että tämmöinen kulttuurisotamies tai kulttuurisotilas, Culture Warrior, on semmo ollut semmoinen perinteinen positiivisen maailman juttu, että on oletettu, että me voidaan aggressiivisella politiikalla muuttaa tämä niin yhteiskunnan kulku siihen entiseen yhtenäiskulttuuriin päin, mikä joskus oli. Ja et se on niin kuin se, se, mikä. Tota, nyt erityisen huonosti negatiivisessa maailmassa toimii siksi, että mitä enemmän olla kristityt ovat vähemmistö, niin sitä vähemmän chanssiä tällä on. Ja sitä suuremmaksi kasvaa kiusaus mukautua mihin tahansa ää, niin kuin tämän kaksipuolueen järjestelmän, tota, joka Yhdysvalloissa varsinkin on, niin, niin tota, sen johonkin hahmoin. Don, Donald Trump on tietenkin se pääesimerkki siitä. Eli siinä hän mainitsee, että ää, vaikka nämä kulttuuriset tyypit monesti Tota, sanoo kaupunki, kaupunkilaisherätyskristityistä, että te mukaudutte ja niin poispäin, niin varmaan se pitää paikkansa itse asiassa, mutta heillä se mukautuminen menee toiseen suuntaan, eli Trump olisi ollut aivan mahdoton ajatella 90-luvulla vielä, kun Bill Clintonia syydettiin seksiskandaaleista. Nyt Trump ei niin viisi veisaa menneistä skandaaleistaan ja pientä niin kuin, tota, tomusokeria, kristillistä tomusokeria on sitten sen, hänen julkisen haamonsa päälle niin Tämä on Rennin huoli, että tässä kohtaa tulee tämmöinen mukautuminen. Toisaalta sitten nämä kulttuurisen kohtaamisen ja ystävällisyyden mallit, jotka neutraaliin maailmaan sopii, Et, ja siellä niin kun, olivat menestyksekkäästi käytössä, niin siellä se puolestaan vaaraan tähän urbaaniin yleiskulttuuriin ö, mukautuminen, eli ei enää niin vahvasti sanota kuin joskus vaikkapa avioliittoasioista, ö, tai ylipäänsä niin kun, tota, Mistä tahansa niin kristillisen etiikan asiasta, mikä menee vastoon sitä, mikä tota, vaikkapa New Yorkin tai Washingtonin kulttuurieliten parissa kulloinkin keksitään. Eli, eli se, se, niin kuin, tässä on mukautuminen ja sen takia hän haluaa niin kuin, saada mielenmuutoksen aikaan tai asennemuutoksen aikaan ää, koko kristillisyydessä ja varsinkin Että Tässä on niin kuin, paitsi tilaisuuksia, joita pitäisi käyttää paremmin, myös uhkia, joita pitää torjua. Niin, eli tavallaan sellainen. Jos ennen vanhan etsittiin sellaista relevanssia siitä vallitsevasta kulttuurista, niin se ajatus pitää nyt hylätä ja ehkä tietoisemmin sitten elää vastakulttuurisena voimana. Juuri näitä Relevanssia ei kokonaan hylätä, mutta mm. se pitää niin kuin pistää asteen pienemmälle, koska voimavaroja välttämättä menee oman yhteisen ylläpitämiseen enemmän kuin sinä aikana, kun se yleinen kulttuuri oli sille paljon suosiollisempi. Ja tässä on ottaa oppia muista uskonnollisista vähemmistöistä Yhdysvalloissa, jotka on joutunut kantapään kautta sen oppimaan vuosi niin vuosikymmenten varrella. No, lähdetään sitten ihan konkreettisiin ajatuksiin. Tota, minkälaisia tämmöisiä konkreettisia ohjeita Ren sitten antaa tarkemmin? No yksi semmoinen on, ja hän lainaa siinä tämmöistä evankelikaalista tutkijaa Mark Nollia. Otetaan, tämä on mulle itselleni läheinen, niin vaikka siitä, Eli 0 kirjoitti 90-luvulla tämmöisen kuuluisen kirjan, kuin The Scandal of the Evangelical Mind, jossa hän sanoi, että evankelikaalit eivät perinteisesti ole panostaneet niin kuin intellektuaalisen elämän kultivointiin, voisi sanoa. Ja, ja, tota, ja tämä on totta, tietysti hyvänä tutkijana osaa sen perustella. Ja, ja voisi sanoa, että tämä on edelleenkin se tilanne. Hän sanoi, että Tim Keller vielä ihan vuosina ennen kuolemaansa, niin Ihan samat pointsit toi esille, eli niin kuin edelleenkin tämä on niin kuin haaste. Se on varmaan edelleenkin haaste, erityisesti Yhdysvalloissa. Suomessa se ei ehkä niinkään ole niin paljon haaste. Siis Hanna salomään tutkimusten mukaan siis Suomessa esimerkiksi kirkon herätysliikkeiden aktiivit on enemmän koulutettuja kuin muu väestö. Tota, ainakin mä laskeskelin näin hänen väitöskirjatutkimuksensa perusteella, ja mun mielestä se oli aika selväkin tulos sillä. Mutta Joka tapauksessa täällä ei ole samanlaista niin keskiluokan evankelikaalisuuskulttuuria. Niin se ei leimaa koko liikettä. Niin, toisaalta, kun historiallisesti miettii, niin kyllä, varsinkin jos puhutaan jostain helluntailaisuudesta, se on aika työväenluokkainen liike ollut. Kyllä, kyllä, mutta kirkon herätysliikkeen parissa niin. ei ole. Niin. Ja, ja totta Joo. on, että helluntailaisuus on äänestänyt punaista monesti Joo. historiassa. Se näkyy tässäkin. Joo. No mitä ongelmia tästä, tästä on seurannut? No se on seurannut sellainen, että tota, äh, tässä niin koulutus ei ole ollut kovin vahvaa. Eli, eli tota, ei ole tavoiteltu niin kuin erinomaisuutta niin kuin taitojen tasolla esimerkiksi. Ja konkreettinen ää, vaikutus sillä, no tietenkin se vaikutus se, että siis sulle ei ole yhteisössä semmoisia johtajia, jotka pystyisivät vaikka firmoja perustamaan, tarjoamaan työpaikkoja et, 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 tota, tai niin paljon kuin niitä muuten voisi olla. Mutta jos halutaan kulttuurin suuntaa luoda, ja, ja, muuttaa, niin se väistämättä tarkoittaa, että sinun pitää olla henkilöitä siellä niin kuin tekemässä sitä konkreettisesti ihan sen ylimmällä tasolla. Niin jos tämä ei toimi, niin silloin se kulttuuri ei muutu siihen suuntaan. Ja monet evankelikaalit sen karvasti saanut kokea, että on tämmöinen julkinen salaisuus, että evankelikaalit on ollut tosi pettyneitä republikaanipuolueeseen jo vuosikymmeniä. Mutta se, se syy saattaa olla, että nyt Renne ei sano, mutta mä ajattelen, että se voisi johtua siitä, että heillä ei ollut tämmöistä institutionaalista panostusta, että ne konservatiiviset think tankit, missä sitä politiikkaa luodaan, niin ei siellä ole evankelikaaleja, vaan on katolisia intellektuelleja. Joo, se on jännä, että tämä konservatiivien älyllinen johto on aika pitkälle katolisten käsissä, että nämäkin hahmot, monet, joita me on täällä siteerattu, kuten vaikka Patrick Diniin tai muu, niin ne on katolisia, ne on tehnyt sitä teoriaa ja, ja sitä ei ole, ei ole noussut sellaista evankelikaali älymystöä tavallaan kovin paljon. Joo, se on ihan totta. Ja osa, osa syy on se tietenkin, että tässä on niin kuin pitkä historia sillä, että nämä mainline-kirkkokuntien teologiset tiedekunnat ja seminaarit ja muut on ollut joskus konservatiivisempia. Ne on voinut hoitaa sitä roolia vähäisen, Mutta että nyt ne tietenkin on niin kuin pienentynyt ja liberalisoitunut yhä enemmän, jolloin se aukko on yhä ammottavampi tämmöiselle protestanttiselle intellektuaaliselle elämälle. Ja tota, ää, siinä mielessä tässä on tavallaan sekin, että on olemassa tämmöisiä katolisia konservatiivia intellektuaaleja johtuu varmaankin siitä, eri muun muassa mm. luettelee, että niiden tämä niin yliopistomaailma Yhdysvalloissa on luotu siinä aikana, kun he olivat syrjitty vähemmistö. Et John F. Kennedy oli ensimmäinen katolinen presidentti ja se oli pieni ehkä skandaalisia, kun hänet valittiin. Tai yllätys, että oh jaa, nyt meillä on eka katolinen presidentti. Niin, ne niin on luotu siinä aikana paljolti. Ja, ja ehkä nyt tässä on samanlainen niin periodi edessä, evankelikaalisuudessa Yhdysvalloissa ja mä ajattelen että Suomessa itse asiassa myös. Niin, tämä on ehkä, mä itsekin tunnistan siis, että siis evankelikaalisuus tai herätyskristillisyydessä on tietyllä tapaa helposti vähän semmoinen antielitistinen asenne. Se näkyy myös esimerkiksi niin kuin jo sillä, että pappeutta ei pidetä tai teologista koulutusta välttämättä, varsinkin kun mennään tuonne jonnekin vaikka johonkin esikoislestadiolaisuuteen tai muuhun, niin niitä saatetaan puhutella kirjaoppineeksi tai muuksi, että, että tavallaan siis, siis, semmoista ei arvosteta semmoista koulutusta ja eli, eliittiä, että se on, se on, semmoinen enemmän semmoinen ruohonjuuritaso liike aina. Ja, ja, sitten ne, siinä tavallaan menetetään aika paljon, että mä luin tuossa pari-kolme vuotta sitten semmoisen kirjan kuin James Davison Hunterin How to Change the World, jossa hän kuvasi sitä, miten – Maailmaa muutetaan. Se oli tosi silmiä avaava, koska hänen perusviestinsä oli se, että evankelikaalit on ymmärtänyt ihan väärin sen, miten maailma muuttuu. Eli ne ajattelee että maailma muuttuu niin kuin demokraattisesti sielu kerrallaan, että tehdään lähetystyötä ja sitten kun me saadaan se yli 50 prosenttia kansasta tavallaan kääntymään ja omalle puolelle, niin sitten se koko kulttuuri muuttuu. Mutta se ei oikeasti toimi näin, vaan, vaan se kulttuuri muuttuu aina ylhäältä alaspäin, että on joku eliitti tai keskus, josta se valuu sitten. Joka paikka. Esimerkiksi yliopisto on tämä hyvä idea, että se mitä siellä opetetaan, niin se valuu pikkuhiljaa sitten ympäri maata ja, ja sinne ruohonjuuritasolle, eikä niinpä, että ruohonjuuritaso pikkuhiljaa muuttaa sitä yliopistoa. Eli, eli tavallaan se on ajateltu väärin ja siitä johtuu, että ei ole, ei ole pystytty vaikuttamaan aika muuttamaan maailmaa. Tämä toinen hyvä esimerkki on joku Elon Musk, että hän pystyy, niin, että ei ole niin, että kaikilla ihmisillä on yksi ääni ja se on samaarvoinen, niin sama arvoinen, vaan se mitä Elon Musk teki vaikka Twitterissä vaikuttaa ihan tuhat kertaa enemmän kuin se mitä joku suomalainen omalla paikallaan tekee, että tavallaan ne ei ole niin tasa-arvoisia siinä kulttuurimielessä, eli se, siellä on sellaiset eliitin keskukset, jotka pitäisi vallottaa, ja ei ole tavallaan sattumaa, että jos mietitään, miten kristiusko on historiallisesti levinnyt vaikka Eurooppaan, että ne kuninkaat ja hovit on eka evankelioitu, evankelioitu ja ne on kääntynyt kristityksi, sitten se kansa tulee perässä, mutta tavallaan evankelikaalinen kulttuuri ei ehkä lähde tästä, vaan se lähtee niin päinvastoin ja sitten ne tuloksetkin jää ehkä tietyllä tapaa sen takia laihoiksi. Joo, tietenkin herätyskristillisyys on syntynyt kulttuureissa, jotka on ollut valmiiksi jotain eliitin niin hallitsemia mm. tavallaan toiselle. Kristillinen yhtenäiskulttuuri on se, missä ne on syntynyt. Se voi selittyä tälläkin, mutta että, se on hyvä pointsi ja tulee mieleen, siis vaikka vanhassa testamentissa profeetathan tylyttää nimenomaan kansan johtajia. Ja mä luulen, että Jumala tunnistaa tämän dynamiikan. Eli, eli se on, ei ole suinkaan selvää, että, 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 että se on ikään kuin semmoinen ruohonjuuritaso, mikä aina niin saa muutosta, muutosta aikaa, vaan se lähtee johtajista monesti. Toki se ei ole niin kuin merkityksetöntä, että niin kuin ruohonjuuritasolla tapahtuu sitä saarnaamista. Ja se on ihan oikein, että se näin tapahtuu ja se on korvaamatonta. Joo, ja se on te meidän tehtäväkin, mutta ei pidä kuvitella, että sillä tavalla muutetaan maailmaa. Niin, kyllä. Joo. Toki tämä niin kuin pitää miettiä. sitä Rennin yksi pointti tuossa kirjassa on se, että ää, voi olla, että itse asiassa tässä on niin iso savotta edessä, että aika pitkän ajan kuluessa, jos koskaan on edes niin kuin se, että siis Kulttuuria voidaan muuttaa herätyskristillisen kristinuskon mukaiseksi. Mutta mä ajattelen, että se, se tavallaan on vain yksi osa, ja melko pienikin osa tätä projektia, että ennen kaikkea kaikki yhteisöt tarvitsevat eliittiä itse. Eli se, se tota, ja se siis näkyy seurakunnan rakenteessa. Pappi on seurakunnan eliitti, tai, tai papit. Ja se, se on, koska me Lutherilaiset uskotaan, se on Kristuksen asettama virka, se on niin kuin nimenomaan kuuluu tähän koko pakettiin mukaan, kristinuskon pakettiin. Eli meillä pitää olla hyvä eliitti, jopa myös parempi sana eliitille, joka ei ole lähtökohtaisesti tämmöinen niin kuin, vähän se halventava, vaan se tarvitsee se yhteisö itse sellaisen, koska joka tapauksessa johtajuus jakautuu aina jollekulle. Ja jos ei sitä tiedostaen yritä jakamaan niin kuin, valituille, yleensä niin kuin tehtävään sopiville henkilöille, niin sitten paljon voi mennä pieleen. Näinpä. No minkälaisia, ehkä siirrytään tästä sitten seuraaviin näkökulmiin. Mitä muuta olisi hyvä ottaa huomioon tämän eliitin rakentamisen ja kouluttamisen lisäksi tämmöisessä negatiivisessa maailmassa? No, yksi pointti, minkä Ren huomauttaa, on tämmöinen kuin vastakatekeesi joka jälleen onnistuu eliitin kautta. Eli nyt varsinkin negatiivisessa maailmassa on niin, että varsinkin tämän teknologian läpäisemässä negati negatiivisessa maailmassa on, että meille joka puolta tulvii informaatiota, joka nyt lähtökohtaisesti ei ole mitenkään kristinuskon mukaista. Saattaisi joskus sitäkin olla, mutta, mutta että se vaatii tämmöistä suodattamista ja vastakategeisiä, eli vastaopetusta. Mikä on ihan niin kuin varmaan jokaisen kristityn perheen arkea jo nykyaikana, jotka huomataan niin kuin lasten puheessa käytöksissä, että mallia otetaan vähän sieltä sun täältä. Ja, ja sitten se vaatii ylipäänsä aikuisilla myös. Mutta jotta tämä voidaan tehokkaasti järjestää jotenkin tämmöinen vastakatekeesi, niin se vaatii semmoisen elitin, joka osaa sen järjestää ja tietää, mistä vaikkapa analysoidaan, että mistä tuli joku transgender-idea. Niin kuin tämä Carl Trumanin hyvä kirja, sen analysoi pohjin, perin pohjin. Ja sitten siihen pystytään jotenkin vastaamaan ja, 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 miettimään, että mikä tota, tarjoamaan vaihtoehtoja ja näin poispäin. Eli jos ei minkään muun takia, niin tämän takia jo tarvii olla hyvä niin kuin sisäinen eliitti kaikille kristillisille yhteisöille. Mm. Joo, toi on toki tärkeä. mulla oli hy hyvin, musta pohdin sitä paljonkin, että siinä puhuttiin paljon näistä niin kuin semmoista kestävyyden tai resilienssin rakentamisesta. Eli miten me saadaan meidän instituutioista vahvempia, että ne kestää tavallaan ulkoisten paineiden, paineiden edessä. Ja me ei ole varmaan kauheasti sitä mietitty esimerkiksi Suomessa, että on vaan oletettu, että hommat pyörii tässä niin kuin näin, mutta nyt huomataan esimerkiksi meidänkin järjestössä, että yhtäkkiä saattaa rahat mennä tai tilat sulkeutua ja sitten ollaan vähän sille, että mitä tässä nyt, nyt tehdään. Että, et, ja, ja tuo Ren muun muassa sanoi, että Tämä moderni teknologinen yhteiskunta tarjoaa monia tapoja, joilla painostetaan ihmisiä epäsuorasti, huomaamatta ja virtuaalisesti. Ja tavallaan tämä riskien ymmärtäminen, että me ollaan maailmassa, jossa on paljon riskejä, ja, ja niitä kannattaisi pyrkiä vähentämään ja miettiä esimerkiksi sekä henkilökohtaisesti että instituutioiden taholla. Haluatko tähän kommentoida jotain? Joo, tuossa tota, uh, Ren, Renhan sanoo, tai tota tekee semmoisen huomioon, että moni instituutio on korruptoutunut jo, niin kuin kylpeä suorastaan korruptiossa. ja Siinä mielessä, että ne, niin kuin, niillä on joku tehtävä, mitä ne pyrkii tekemään. Otetaan parat esimerkkinä varmaan vaikka tämmöinen Disney, mikä on ei ole julkinen instituutio, mutta kulttuurinen instituutio varsinkin. Hirmuiset talousvaikeudet sen takia, että siellä on päästetty keskeisiin asemiin äh, henkilöitä, jotka haluaa vaikkapa ongelmallisia menneitä klassikkohahmoja. Toisin sanoen se, niin kuin, se, mikä ennen oli Disneyssä parasta, nämä erilaiset elokuvat, niin järjestää löytyy verkkopalvelusta siellä Disney Plusasta niin kuin jotain varoitusmerkkejä heti siihen alkuun kaunottaressa ja kulkurissa muun muassa on sellaisia ja näin poispäin. Eli se tämmöinen tehtävän fokus, missional focus on, mitä hän käyttää, Et se, se, pitää niin säilyä tämmöiselle instituutiolle, etkä lähtee horjuumaan varsinkaan painostuksen alaisena. Ja sen vaikka täällä Meillä tähän asti on varmaan kansanlähetysopistossa tämä säilynytkin hyvin, mutta se tavallaan pitää mielessä, että miten tämä sukupolvesta toiseen menee niin, että se myös säilyy. Se tarkoittaa muun muassa jälleen sitä, että pitää kouluttaa ihmisiä, jotka pitää siitä huolta ja tietää, miten, mikä se fokus on ja miten sitä niin kuin pidetään yllä. Se ei ole sellainen tehtävä, mikä vaan niin kuin hoituu. Niin kuin monesta tämmöistä Meilain kirkkokunnan seminaarista huomataan, että jos se päästetään, niin se pääsee myös rappiolle. Mm, mm. Se ei tässä kirjassa tullut, mutta rentaisi jossakin sähköpostikirjassaan sanoa siitä, että on tämmöinen laki, että jos sä et tietoisesti ole niinku konservatiivinen tai oikealla, niin susta tulee vasemmistolainen. Et se paino on niin kova, että, että tavallaan se veto on sinne, sinne niinku, tämmöiseen postmoderniin suuntaan aika iso ja se pätee moniin, moniin yhteisöihin ja instituutioihin ja siksi pitää olla aika tietoinen siinä, että mitä koulutetaan ja mihin päin tätä niin kuin viedään, että se pysyy se alkuperäinen instituution fokus, fokus yllä. Ja näitähän on nähty, tähän on tämä kuuluisa lausekki, että get woke, go woke, get broke, että tota, ryhdy vokeksi ja mene konkurssiin. Eli, eli, siinä on aika paljon just se, että yritys menettää sen fokuksen, se aletaan niin tekemään sitten jotain tämmöistä oikeudenmukaisuustyötä tai jotain, mitä niin kuin milloinkin nähdään ja, ja sitten hukataan ne alkuperäiset asiakkaat ja koko se tarkoitus, mitä varten se on ollut olemassa. Ja, ja se päättää aika monen instituutiot. Ehkä Suomen ollut kirkonkin kohdalla vähän se, semmoista, kun noita kirkolliskokouskeskusteluja kuuntelee, niin semmoista ilmaa on olemassa. – Ja ainakin kiihdyttää sitä kehitystä, mikä okei, tämmöisen suuren kansankirkon tapauksessa ehkä muutenkin olisi tapahtunut, mm. mutta ainakin on niin, että se ei pätkääkään jarruta sitä on positiivisia esimerkkejä, mitkä tavallaan vahvistaa tämän pointin. On, Renkin tarjoaa tuosta yritysmaailmasta tämmöisen kryptovaluuttafirma kuin, kryptovaluutta kuin Coinbase. Ja, toinen voisi olla ohjelmistofirma Basecamp, jotka on niinku semmoisia, joilla uhkas käydä tämä niin get woke, go woke, get broke. Eli, eli he tunnistivat tämän vaaran. Heillä on niin pienemmät kassavirrat kuin muilla. Se varmaan olisi tapahtunut nopeammin tämä niin kuin sortuminen. Ja he teki tietoisen linjauksen, että täällä ei politiikkaa harrasta täällä töissä jos et suostu tähän siihen, että siis se politiikka, mikä täällä on, allekirjoitetaan sillä hetkellä, kun allekirjoitetaan työsopimus, niin tämän firman missio on se politiikka. Jos et suostu, niin terve menoa ja 5 prosenttia Coinbase-henkilökunnasta lähti pois Basecampilta paljon enemmän muistaakseni. Ja se on varmaan ihan onnellisia siitä, että näin kävi, koska se, mä uskon, että se missionaalinen fokus se, se itse niin vahvistaa sitä firmaa, jos se ei ole niin sanotusti ehkä rumasti sanottuna hiekkaa rattaissa. Joo. Sitten sellainen näkökulma, mikä t tulee tähän instituutioiden ylläpitoon, mikä on minusta hirveän tärkeää, että se omistajuus pitää olla enemmän käsissä kuin aiemmin. Eli, eli monet valtaviran instituutiot ovat yhä vihamielisempiä kristillisen arvoille, niin on, on sitten tärkeää myös omistaa itse instituutioita ja bisneksiä. Ja Ren puhuu monesti myös, ehkä tuossa kirjassa suoraan, mutta siinä uutiskirjassään aika usein tästä omistetusta tilasta, että kun meillä on omistettu tila, me, esimerkiksi tämä ryttylä, niin meitä ei voi kukaan ajaa täältä pois, me voidaan tällä niin kuin, tota, Me voidaan puhua suoraan niin kuin joo, nyt. ja nauhoittaa tältä kellarista tavaraa maan päälle. Juuri näin. Ja, mutta tota, sitten, sitten, jos tämä olisikin vaikka seurakunnan tiloissa ja me oltaisiin kirkkoherran luvan takana, niin meillä olisi heti iso ongelma, me ei voitaisiin puhua, mitä me haluttaisiin. Ainakin olisi... jokainen kirkkoherran vaali on semmoinen niin. niin langalla tanssimista, Joo. mitähän tässä käy. Ja, ja tota, että on tärkeää, että on semmoista omaa omistettua tilaa. Ja se on semmoista aika hyvä, hyvä huomio, että, että pysyy niin kuin ne langat omissa käsissä. Joo, ja tähän liittää sitten siis sen, että on tärkeää, että kristityön maalikoilla on omia firmoja, mm. jotka on mieluusti sellaisessa keskeisessä tota, vaikkapa infrastruktuurin keskeisessä tehtävässä, jota jos otetaan pois, niin, niin aika moni niin kuin, homma hajoaa. Elon Musk on itse asiassa hyvä esimerkki tästä, eli että tota, hän on tehnyt ri, tota, kohua herättäneitä juttuja, kun hän osti Twitterin. Ja samaan aikaan hän on SpaceXin tota, toimitusjohtaja ja Teslan toimitusjohtaja, joille ei oikein ole niin kuin, kunnon kilpailijoita. Ja on, ainakin SpaceX on vissi Yhdysvaltain hallintoon niin, niin monella linkillä sidottu, että sitä ei ihan hetkessä lopeteta tässä systeemiin. Niin ei, pakko ne satelliitit on sinne viedä jollakin. Niin, että Ukrainassa sota ei niin kuin pysy käynnissä, että Starlink toimi. Mm. Et, et se on monella tapaa niin kuin, huomataan käytännössä, että näin todella on, mitä hän sanoo tässä kirjassa. Yksi, minkä, minkä mä nostaisin esille, mikä nyt vähän tuohon viime jaksoonkin, Liittyy, mikä, mikä tuota avioliitosta puhuttiin ja monessa, monessa muussakin jaksossa. Mutta että, ja yksi keskeinen neutraalin maailman tota, henkilöiden ja instanssien ongelma on ollut, että nyt kun me ollaan siirrytty negatiiviseen maailmaan, niin nämä sukupuoliasiat on se, mistä itse asiassa on niin kuin tullut vaivihkaa tai tiedosta, niistä on vaijettu. Ja, ja, tota, Ren muissa yhteyksissä nostaa esille muun muassa tämän ää, Tim Kellerin tota, muuten varmaan tosi hyvä kirjan Meaning of Marriage. Mutta niin sen paremmin Keller kuin kovin moni muukaan ei niin kuin, maininneeksi siinä että yhdysvaltalaista tilastoa esimerkiksi, että avioeroja ne, ne, aloittaa 70 prosenttisesti naiset. Koska tämä on tietenkin poliittisesti tulenarkaa, jos en edes mainitsee, niin mitä, syyllistätkö naisia mm. jostakin. Ja, ja kun Ren sanoi, että no itse asiassa New York Timesissa on juttuja, joissa niin kuin nimenomaan kehotetaan naisia lopettamaan avioliittonsa ihan huonoista syistä, siis pelkästään mielihalusta eikä mm. mistään muusta, niin silloin on paikallaan olla rohkeutta sanoa, että joo, tämmöisessä tapauksessa nimenomaan syyllistämme naisia, koska se ovat syyllisiä. <lostunut> niin, niin. Siis nimenomaan ne naiset, ketkä tekevät. Mutta tämä on niin kuin feminismi on niin paljon niin kuin, aiheuttanut tämmöistä painetta, että tämmöistä ei nosteta esiin, ei, tai ehkä sitä tästä syystä, mutta paljon muitakin niin kuin, on niin kuin, mukauduttu moneen tämmöiseen, niin kuin, mikä ei ole ilmeisesti täysin perinteisen kristinuskon vastaista, mutta ei uskalleta sanoa edes vaihtoehtoisia tulkintoja tai pointseja, mitkä saattaisi harrasta, niin kuin, haastaa jotenkin tiettyjä niin kuin, feministisiä ajatuksia. Joo, yeah, tämä renno myös siitä Oma peränä ja itsenäinen ajatteli, että hän myös aika paljon haastaa tämän konservatiivikentän nämä sukupuolinäkemykset, että nekään ei enää ihan ole Niitä ei ole mietitty ihan tätä tähän päivään, että siellä esimerkiksi tämmöinen niin komplementtarismi, jossa nähdään, että miehillä ja naisilla on omat roolinsa, niin kuin se ehkä raamatullisesti on, niin sitä ei kuitenkaan sitten kovin pitkälle ole pohdittu, että mitä se tarkoittaa. Ja annetaan vain ehkä yksi esimerkki, joka on jossain perheessä, että mies nyt uhrautuu vaimonsa puolesta, mutta mitään muuta ei anneta ja tavallaan se jää niin kuin aika ilmaan, että, että, sitten kaikessa muussa annetaan periksi. Että se, on, se, on, ihan hyviä huomioita, mitä hän tekee tästä. Joo, nimenomaan. Ja tästä vaihtoehtoisesti vielä, että jos annetaan jotain käytännön esimerkkiin niin on aika paljon aikaansa sidottuja ja vanhenee nopeasti. Mm -hmm. että tämä komplementaarisuus syntyi 80-luvulla John Piper ja Wayne Grudemin ennen kaikkea luotsaamana. Ja monet ajatukset oli silloin päteviä, mutta maailma on muuttunut ja täytyy jotain miettiä uudelleen. Joo, ja sitten ihmiset ja nuoret miehet hakee sitten mallia tämmöistä nettivaikuttajista, kuten Jordan Petersonista tai pahimmassa tapauksessa tämmöisistä Andrew Tateista tai muista, niin. kun ei enää vastata tavallaan heidän kysymyksiinsä ihan suoraan, että mistä on. Sitten etsitään niiltä, jotka oikeasti vastaa, uskaltaa vastata. – Niin, uskaltaa ainakin sanoa, voi olla, että menee paljon pieleenkin, näin mutta juuri. uskaltaa ottaa mm. asioita esille, joka luo illuusion siitä, että tietää jotain. Mm. Okei, okay, Peterson kyllä tietääkin, mutta teitä ei tiedä. – Ei varmasti, <laughs> joo. No. – Ehkä taas hyvä päättää tämä jakso vähän niin kuin positiiviseen kehotukseen. Sehän lopussa sanoo että karkeasti näin, että eletään valona. Mitä sä sanoisit, että, että – Minkälainen on semmoinen niin keskeinen valona elämisen niin kuin, tapa tämän maailman keskellä? Niin, ehkä tämä liittyy vähän tuohon edellisenkin jaksoon, mutta esimerkiksi mietitään nyt vaikka näitä perhe- ja seksuaali kysymyksiä, jotka on, on hyvin pinnalla, niin kyllähän tämä maailma on aika rikkinäinen niiden kohdalla ja hyvinvoivia perheitä ei ihan joka oksalla kasva. Ja, ja näin, että kyllä semmoinen perinteinen kristillinen rakastava koti, jossa ollaan läsnä, niin se on aika kovaa valuutta ja voi olla aika kova todistus ulkopuolelle. Tai sitten rennostaa esiin esimerkiksi yrityselämässä sen, että jos toimitaan siellä rehellisesti ja totuudellisesti, niin se voi olla, olla niin kuin asia, joka nostaa jollakin tavalla esiin, että oho, tämmöistäkin voi olla ja se voi olla todistus ja iso arvostustekijä. Tällainen Perinteinen kristillinen etiikka itsessään voi jo olla se, joka tuo sellaista valoa, kun se mukaan edes yritetään elää. Joo, mä mä muistan aina nostaa joko kirjasta jossain blogissaan esille kveekarit 1800-luvulta. Se oli joku tämmöinen bisnesmaailmassa, tunnettiin rehellisenä tyyppeinä, jotka niinku piti toisiaan niinku, tota, vastuullisena myös niinku seurakunnan sisällä. Että tota, toimithan rehellisesti firmassa ja sitten oli joku tämmöinen suklaa missä muut lisät kilpailijat lisäs suklaahan kaikkea muuta, niin kuin tota, leikkasivat suklaata niin sanotusti. Mutta Kveikarien suklaa oli sitä ehtaa itteensä, ja siksi se menesti paljon paremmin. Et ihan tämmöisiä konkreettisia tämmöisiä menestystekijöitä voi tulla vahingossa jopa. Yes, ehkä me lopetellaan tähän. Kiitetään kaikkia taas, kun olitte mukana, ja kommentoikaahan, käykää tykkäämässä, jakakaa, ja nähdään ensi kerralla.